Huomenta, huomenta. Mä palasin eilen Ranskasta kotiin ja nyt on laukku taas pakattu ja tänään mä lähden Keuruulle. Nimittäin mua harmitti niin paljon, kun mä missasin isänpäivän. Paija soitti, missä äijä? Ois ollut kiva, kun oisit tullut käymään. Tänään on isänpäivä ja mulla oli... Koska mä olin siellä reissussa, niin mä sitten halusin lähteä Keuruulle niin kuin loppuviikoksi. Mun tulee niin harvoin käytyä Keuruulla, koska mun elämä tällä hetkellä pyörii niin paljon niin kuin Tampere-Helsinki akselilla. Nyt mä oon niin innoissani, että mä pääsen näinkin pitkäksi aikaa Keuruulle. Ja mulla on oikeasti niin paljon kaikkea tuliaisia lahjoja ja kaikkea vietävänä kaikille, josta mä oon ihan super innoissani. Täällä on ensinnäkin isänpäivälahja. Täällä on äitille lentokenttätuliainen hajuvesi. Sitten täällä on vähän lentokenttätuliaisia. Sitten täällä on Dinalle herkkuja, koska mä olin pari viikkoa sitten Helsingissä ruokamessuilla, josta sai ihan törkeästi kaikkea näytteitä mukaan, niin Dinalle täällä herkkuja. Ja itse asiassa tänään, ennen mun lähtöä, mä käyn yliopistolla heittämässä yhden lahjan sinne, nimittäin meidän ainejärjestö tekee semmoisen hyvän teon nyt tässä joulun alla vähävaraisten perheiden lapsille. Niin kerätään jotain uusia kivoja juttuja lahjaksi. Ja musta on ihan sairaan kiva tehdä jotain tämmöstä. Tulee niin hyvä mieli. Mut nyt aamupalaa ja sit mun pitäis kuvata äkkiä video. Ei kun hei, mä voin laittaa tänne mun omaa granolaa. Heti näyttää paremmalta. Todin, että näet. Te aina kommentoitte mun perjantai-videoissa, että te seuraatte kelloa, että miten se liikkuu mun videon edetessä. Niin voin teille kertoa, että se kello on nyt pysähtynyt, että se ei siitä kyllä mihinkään liiku. Että... Joku teistä antoi mulle Miitissä tämmösen ihanan palleron avaimiin. Kiitos. Ei pöllömpi kouluruoka. Oho! Jes, kiitos. Postista tuli pikkusen isompi paketti kuin mä olin ajatellut. Oh my god! Eikä! Haluaisin lähettää mulle pienen joululahjan, mutta mä en jotenkin yhtään ajatellut, että se olisi tämä. Oh my god! Siis tää on joulukalenteri! Nyt mullakin on joulukalenteri! Saako avata jo nyt? Eikä! Pitää ihan just lähteä bussiin, mutta mä äkkiä kerron yhden jutun. Nimittäin mulla on teille hyviä uutisia. Mä pidän joulukuussa Tampereella oman meet and greetin. Ja musta tää on niin siistiä, koska teistä tosi moni on kysynyt, että Miisa, please, voitko pitää Tampereella meetin? Että tamperelaiset pääsee moikkaamaan. Ja nyt se tapahtuu. Tamperelaiset, laittakaa päivämäärä 9. joulukuuta ylös kalentereihin. Tää miitti on Kalevan Prismassa, koska sinne avataan uusi Emotion-myymälä, niin se on siellä se miitti. Kellonaika on kello 17-18.30. Joten muistakaa tämä. Mä muistuttelen tästä vielä vähän lähempänä, mutta halusin nyt tästä teille kertoa, koska mä oon tästä niin innoissani, koska jotenkin super siistiä pitää Tampereella miitti, koska täällä Tampereella ollaan nyt, että Tampere is the place to be. Boom. Taas mennään! Kalapihvelä. Mut kato, kun mä oon käynyt koulussa syömässä, niin mulla riittää vaan mulla riittäis vaan iltapalaa. Mulla on nälkä. Mitä syökkää? Hyvää isänpäivää. Ai kiitos. Äitille uusi hajuvesi. Oi. Oi ihanaa. Sitten Dikelle on tämä. Ihanaa, kiitos. Istuppa siihen nätisti. Hyvä. Ensimmäisenä täällä on Hau Haun Salmon and Potato. Seuraavana
on Super Premium Grime Free Training Snack. Ja nää on Dina kananmakuisia. Mikä on MP? Okei, koostumus on vähän vaikeampi. Oliko noi hyviä? Haluatko toisen? Otatko toisen? Ai, haluat toisen? No okei, saat toisen, koska pitäähän nyt tuliaisia maistella kunnolla. Selvä. Seuraavana täällä on Best Friendin pihvitikku. Mutta tätä Dina et saa kokonaan maistaa. Tästä saat vaan pienen pötkän. Saat pienen pätkän maistaa. Oliko hyvä? Ja sitten viimeisenä Best Friendin Superfood with Berries, tämmösiä kepakoita. Voinko mä antaa kokonaisen tämmösen luun Dinalle? Voit kertoa MP sit, kun oot syönyt. Reaktion perusteella voisin sanoa, että Diken lemppareita oli nää kananmakuiset training snacksit. Onko hyvää? Kiitos sinulle, joka toit eilen tän mulle Helsingin Meetissä. Sori siitä, että mä annoin tän Dinalle, mutta Dinalla on ehkä enemmän käyttöä tolle kuin mulla. Äiti teki toskaa parvessa kakkua. Hyvä. Minä ja Tiku päätetään nyt tämä maide tähän. Laittakaa peukut ylös, jos tykkäsitte. Ja me nähdään taas ensi videon parissa. Moi moi!